mä olla sun hauva. Kierin lattialla kuin hullu. Ja silti paijat paikoisin ollu. Hölmö ja ihan mahdoton. Moikka. Tervetuloa mun ensimmäiseen kahvihetkeen. Mä aloitan nyt tämmösen vähän toisenlaisten videoiden sarjan. Ja näiden kahvihetkien tarkoitus on olla tämmösiä vähän niin kuin epävirallisempia keskusteluhetkiä, joissa mä puhun randomeista aiheista. Semmosista aiheista, jotka ei yleensä kuulu tälle kanavalle. Tai sitten vähän jostakin niin kuin kevyemmistä aiheista, koska täällä kanavalla keskustellaan niin kuin aika raskaista ja niin kuin isoista asioista, niin nyt nämä kahvihetket on semmosia, jossa mä nyt juttelen teille niin kuin mä juttelisin jollekin kaverille, niin kahvin äärellä. Ja nyt tänään täällä kasuaalisti keittiössä istuskelen. Ja tänään mä haluun omistaa tän kahvihetken niin mun katsojien arvostamiselle. Että tää niin kun positiivinen palaute, mitä mä oon saanut varsinkin nyt niin kun viime aikoina, niin on ollut ihan mieletöntä. Et niin kun, mun elämä on ollut ihan perseestä niin viime kuukaudet. Et niin kun 2018 vuosi oli mun koko elämän kaikkein raskain vuosi. Ja viimeisen vuoden aikana mä oon kahdesti ajatellut, että niin kuin mun elämä on ohi. Ja se syy, että minkä takia mä tulin niin kuin kasvoillani esille juuri silloin, kun mä tulin, johtui siitä, että musta tuntui oikeasti silloin siltä, että mun elämä on ohi. Että mulle ei ole enää mitään täällä. Joten se sitten tää mun niin kuin esiintulo oli semmonen omanlaisensa kamikatse. Semmonen, jolla mä ajattelin, että mulla ei ole enää mitään menetettävää, joten niin kuin antaa nyt sitten mennä niin kuin kaikki. Mä oon saanut nyt parin viime kuukauden aikana niin tosi paljon ihan mielettömiä sähköposteja katsojilta. Et niin kuin todella kauniita sähköposteja. Semmosia, että muutamat niistä on ollut sellaisia, että kun mä oon lukenut niitä, niin mä oon itkenyt. Et ne on niin kuin ollut vaan niin kauniita. En mä voi oikein muuten sanoa. Ja myöskin nyt sen jälkeen, kun mä olin telkkarissa ja näin, niin ihmiset on tullut pysäyttää mut kadulla ja sanonut, että hei, että he on kattonut mun videoita ja he tykkää ihan hirveästi ja niin kuin ihan mieletöntä, että puhut näitä asioita. Ja niin kuin, mä nyt halusin tulla tällä ihan erikseen videolla sanomaan, että miten paljon nämä oikeasti merkitsee mulle. Että niin kuin, miten sellainen niin kuin parantava kokemus mulle on ollut se, että niin tuolla jossain on ihmisiä, ketkä oikeasti niin kuin haluaa kuulla, että mitä mä sanon. Ja ketkä on jollakin tasolla niin kuin kiinnostunut musta ihmisenä. Kun mä oon niin kuin viimeisen puolitoista vuotta saanut kuulla vaan, että miten niin kuin mä oon pilalla. Että miten ruma mä oon, miten niin kuin hirveä mun ääni on, että mä oon niin kuin täysin pilalla näiden transhoitojen takia. Ja mulle on sanottu, että niin kuin mä en tule koskaan löytää puolisoa, koska mä oon vaan niin kuin, no niin, pilalla. Ja mä oon saanut kuulla, että miten niin kuin paha ihminen mä oon, että miten niin kuin väärä ja huono persoona mulla on ja miten mä oon vaan niin kuin väärässä tosi monissa asioissa siinä, miten mä ajattelen. Ja siis en nyt tarkoita niitä asioita, joista mä oon puhunut täällä kanavalla tai mun blogissa, vaan niin kuin yleisesti sillä elämässä. Ja mä sain kuulla näitä juttuja niin mulle tärkeältä ja läheiseltä ihmiseltä. Ja mä aloin uskoa niihin. Ja nyt niin kuin mä en niin kuin osaa tällain nyt nopeasti varsinkaan niin sanoin kuvata, että miltä se oikeasti tuntuu, kun susta tuntuu siltä, että niin kuin sun elämä on ohi. Ja niin kuin nyt tämä kaikki hyvä palaute, mitä on tullut, niin
tää on niin kuin, että mä oon jotenkin siis vasta nyt ihan viime aikoina tajunnut, että tuolla jossain on tosi paljon sellaisia ihmisiä, keiden mielestä mä en oo ruma enkä pilalla. Ja myöskin tuolla kadulla, kun mä oon kulkenut ja kun mä oon käynyt paikoissa, niin ihmiset saattaa niin kuin vaan pysäyttää mut ja sanoa, että kylläpä sulla on hienot vaatteet. Ja niin kuin ihan niin kuin mulle tuntemattomat ihmiset vaan niin kuin kehuu sitä, että niin kuin miten hyvin mä oon pukeutunut ja miten kaunis mä oon. Ja niin kuin, että mä en niin kuin pysty, mulla ei niin kuin sanoja, niin sano sitä, että miten paljon nämä tämmöiset merkitsee mulle. Ja musta on kans ihan mieletöntä, että semmoset ihmiset, joilla on niin kun huono maine, niin kun tosi suvaitsemattomina ja tosi suvaitsemattomina ja mustavalkoisina, niin on tullut sanomaan mulle niin kun tosi isoja asioita. Et esimerkiksi mä olin yksi päivä niin kirkossa, ja siellä oli 3 ihmistä, ketkä tunnisti mut ja tuli juttelemaan mulle. Ja ne oli siis jotain tämmösiä uskovaisia. Ja ne niinku kehu ihan niinku maasta taivaaseen sen, että miten niinku heidän mielestään mä oon rohkea ja miten mä teen niinku tärkeitä työtä. Ja heistä yksi sanoi, että hän on sitä mieltä, että mä toimin niinku Pyhän Hengen johdattelemana. Ja mä en oo yhtään peitellyt missään, että mikä mä oon ja mitä mä edustan. Ja nyt niin kuin, että mulle tullaan sanomaan tällaisten ihmisten toimesta, että heidän mielestään mä toimin niin kuin Pyhän Hengen johdattelemana, niin se on iso juttu. Ja mä oon hirveästi miettinyt näitä asioita viime aikoina, että varsinkin siis jotkut sähköpostit, mitä mä oon saanut, niin niistä jotkut on sellaisia, että mä oon lukenut ne monta kertaa. Ja aina silloin, kun mulla on huono päivä tai huono hetki, niin mä ajattelen niitä sähköposteja, mitä ihmiset on kirjoitellut mulle. Koska ne muistuttaa mua siitä, että mun elämä ei oo ohi. Ja se on tässä tilanteessa, missä mä oon ollut, niin en mä voi sanoa mitä muuta kuin, että se on niinku tosi iso juttu. Mä pahoittelen sitä, että mä en oo vastannut kaikkiin noihin sähköposteihin. Se johtuu ihan siitä, että koska mä oon vaan ollut niin väsynyt. Mä oon niin kun, viimeiset puoli vuotta mä oon vaan niin kun yrittänyt olla ihminen. Mä oon ollut niin väsynyt ja niin kun niin hajalla, että mun kaikki energia on mennyt siihen, kun mä oon vaan niin kun yrittänyt selvitä jokapäiväisestä elämästä. Ja mä luen kaikki sähköpostit, joita mä saan. Jo osan niistä mä oon lukenut monta kertaa. Mutta sit jotenkin, kun mun pitäisi vastata niihin, niin sit mulla ei oo sanoja enää. Ja sit mä oon koettanut olla liikaa stressaamatta noista asioista. Koska mulla vaan niin kun, mulla on ollut, mä oon ollut niin väsynyt, että mun on niin kun ollut pakko priorisoida, että niin kuin mihin mä käytän energiaa ja mihin mä en käytä, koska sitä energiaa on ollut niin vähän. Mutta mä haluan silti sanoa, että nämä kaikki niin kuin merkitsee mulle tosi paljon. Ja mä oon sanonut pari kertaa aiemminkin, että jos te näette mut jossakin kadulla, niin tulkaa moikkaamaan. Että niin kuin älkää yhtään ajatelko, että te häiritsette mua. Että mä juttelen tosi mielelläni ihmisille. Että aina mä en kerkeä, koska jos mä oon vaan niin kuin menossa jonnekin, niin sit mä en vaan pysty pysähtymään. Mutta sit jos tulee semmoinen tilanne, että mä en kerkeä juttelemaan sulle kadulla, niin laita mulle viesti Instagramissa tai sähköpostissa. Ja katsotaan, että voidaanko ihan sopia tapaaminen.
Että mä niinku mielelläni kävisin kahvilla ihmisten kanssa ja niinku tutustuisin enemmänkin. Et mä nyt aloitin jokin aika sitten Instagramin ja mä löydyn siellä nimellä Sametti Orkidea. Ja mä kirjoittelen siellä niin aika paljon juttuja, postailen Instastoriesia ja videoita ja kaikkea tämmöistä, että missä mä pyörin. Niin että jos tämmöiset muut kuin raskaat aiheet kiinnostaa, niin siellä on aika paljon sitten kaikkea hömppää. Missä mä nyt käyn ja mitä mulle tulee mieleen ja tämmöistä. Se oli myöskin ihan mieletön juttu, että kun mä kerroin siitä, että mun autoon murtauduttiin ja siitä rikottiin ikkuna ja pöllittiin tavaraa, niin muhun otti yhteyttä pari tyyppiä, joista ensimmäinen niin kysyi, että järkkäisikö mä jonkun keräyksen, koska hän haluaisi lahjoittaa mulle. Ja mä en ikinä laittanut sellaista keräystä, koska se olisi tuntunut tosi oudolta, koska niin kun ei nyt tuntemattomat ihmiset ole mitenkään vastuussa siitä, että mitä mulla on tapahtunut. Mutta että tämä ajatus, että jossakin tuolla on niin kun ihmisiä, ketkä niin kun ajatteli, että he haluaisivat tehdä jotakin mun niin kun hyväksi, että ne haluaisivat auttaa mua, niin se oli iso juttu. Ja nyt sitten toinen ihminen, joka otti mun yhteyttä, niin aika pitkälti pelasti mun koko kesän. Että sä tiedät, kuka sä oot, niin kiitos vielä tästä. Ja se on kans jotenkin ollut ihan mieletöntä, että niinku useampi ihminen on tullut sanoa mulle, että ne oottaa koko ajan, että koska multa tulee seuraavia videoita. Yksikin sanoi, että hän joka ikinen päivä käy tsekkaamassa, että onks mulla uusia blogikirjoituksia tai uusia videoita. Ja niinku tää on vaan jotenkin, niinku, että mun niinku aivot ei kaikki nämä niinku negatiiviset asiat, mitä mä oon saanut viimeisen 1,5 vuoden aikaan kuulla itteeni liittyen, niin mun jotenkin niinku aivot ei pysty käsittämään, että joku oikeasti haluu kuulla, että mitä mä sanon. Että se, että minkä takia mä puhun, johtuu siitä, koska mä tein sen niinku asian takia. Et siis mä vaan koin, että niinku mä en vaan enää voi olla hiljaa. Ja mä ajattelin, että vaikka yksikin ihminen kuuntelisi mua, niin se on tarpeeksi. Mutta kun on niinku paljon ihmisiä, ketkä koko ajan sanoo, että niinku he oottaa multa videoita, niin niinku tää on jotenkin niinku niin, mulla on paljon ideoita, paljon asioita, joista mulla olisi asiaa, mutta sit koska mä oon vaan ollut niin väsynyt, niin mun on ollut tosi vaikea saada ajatuksia koottua. Ja sitten näiden videoiden tekeminen on mulle vieläkin vähän vaikeeta, koska musta tuntuu tosi oudolta niinku puhua itsekseni kameraan. Että mun on jotenkin, että paljon helpompi puhua vaikka niin kuin toiselle ihmiselle face to face. Mutta niin kuin tämmönen, että mä puhun yksikseni kameralle, niin tää tuntuu musta tosi oudolta. Niin mä vielä vähän niin kuin opettelen tähän tämmöseen, että, niin kuin, että miltä niin kuin videoiden tekeminen tuntuu. Että tää ei oikein tuu multa sillai niin luonnostaan kuin mitä tää ehkä jossain kohtaa voisi tulla. Tai että mitä tää joillekin niin kuin muille ihmisille ehkä tulee. Mutta että se niin kuin merkitsee mulle tosi paljon, että ihmiset haluaa kuulla, että mitä mulla on sanottavaa. Ja mä nyt toivon, että tässä kesän aikana saisin nukuttua niin kuin kunnolla, niin sitten ehkä sitten jossain kohtaa se väsymys loppuu ja sitten olisi taas energiaa tehdä asioita. Ja sitten se, että niin kuin mä mainitsin, niin nämä kaikki niin kuin positiiviset kommentit on ollut mulle niin kuin niin parantava kokemus nyt tässä elämäntilanteessa, että niin kuin sekin on auttanut ihan hirveän paljon. Et mä nyt oon tässä kohtaa käynyt jo niin kuin useamman kuukauden terapiassa ja niin kuin koittanut setviä kaikkea skeidaa, mitä mulla on ollut viime aikoina. Ja siihenkin on mennyt ihan hirveästi energiaa, mutta mä oon myös oppinut ihan hirveästi asioita siellä, niin kuin uusia tapoja asennoitua ja että miten niin kuin diilata asioiden kanssa. Et se, siis tää terapia on auttanut ja myös nämä niin kuin teidän kommentit on auttanut ihan hirveän paljon. Ja aika monet on ihmetellyt, että miten mun pää kestää niin kuin kaikkea tuommoista niin kuin negatiivista, mitä on myöskin tullut. Niin mä kestän sitä sen takia, koska mä oon saanut kuulla mun koko elämäni hirveimmät kommentit mun elämäni läheisimmältä ja tärkeimmältä ihmiseltä. Joten se, että tuntemattomat ihmiset räksyttää mulle netissä, niin ei merkitse mitään.
Että se, että joku tuntematon sanoo mulle pahasti netissä, niin, niin kuin, sillä ei ole mitään merkitystä mulle. Että sen jälkeen, miten niin kuin, mulle tärkeä ihminen, että miten paljon hän satutti mua, niin sen jälkeen kukaan tuntematon ihminen ei voi enää satuttaa mua. Että mitkään kommentit, mitä tuntemattomat ihmiset mulle räksyttää, missä tahansa, mistä sitä tahansa, niin ne ei voi satuttaa mua. Joten sen takia mä kestän. Ja lisäksi musta tuntuu tosi voimakkaasti siltä, että mun täytyy puhua näistä asioista. Että mä en vaan niin kun, en mä tiedä, mun niin kun luonne ei enää anna periksi tässä aiheessa. Mun, niin kun, mun täytyy puhua. Joten en ole lopettamassa, enkä ole lopettanut. Et ainoa, mikä nyt mua rajoittaa, on se, että koska mun pitää niin kun, välillä hyvinkin tarkasti säädellä sitä, että mihin mä käytän mun hyvin vähäiset energiat. Mutta älkää silti ajatelko, että te niinku ikinä häiritsette mua. Mä oon ekstrovertti. Mä saan voimaa muista ihmisistä. Mä saan energiaa muista ihmisistä. Muut ihmiset ei vie sitä multa. Ja mä sanon vielä uudestaan, että jos sä näet mut jossakin, niin tule moikkaamaan. Älä ikinä ajattele, että sä häiritset mua. Ja mulle saa laittaa viestejä. Et varsinkin Instagramissa, kun siellä ihmiset on laittanut sellaisia aika lyhyitä viestejä, niin mun on aika helppo vastata niihin. Et välillä mulle tulee hirveän pitkiä sähköposteja, sellaisia, joissa ihmiset saattaa puhua niin kun heidän omaa elämäntarinaan, niin kun tosi pitkiä juttuja. Niin sellaisiin mun on välillä vaikea vastata, varsinkin koska ne aiheet, joista monet puhuu, niin on mulle tosi vaikeita. Ja mun on niin kuin vaikea ruveta sillai keskustelemaan niistä. Koska ne liittyy siihen, tai ne liittyy kiinteästi siihen, että mitä mulle tapahtui viimeisen 1,5 vuoden aikana. Ja mulle niin kuin niiden asioiden läpikäyminen ja niiden kanssa diilaaminen on kesken. Joten sen takia niin kun mun on niin kun vaikea lähteä keskustelemaan spontaanisti tietyistä aiheista. Mä nyt en tässä rupea käymään läpi, että mitä ne on. Mutta että siis jos mä en vastannut sun viestiin, niin siihen voi olla hyvin monta syytä. Ja niistä viimeisin on se, että sä olisit jotenkin häirinnyt mua. Ja mun on jotenkin niin kun helpompi puhua ihmisille IRL. Eli niin kun, jos sulla on mulle jotakin asiaa, niin mä mielellään lähden kahville. Sillä lailla, että niin kun kerro se asia mulle niin kun face to face. Niin semmonen on mulle jotenkin niin kun tässä tilanteessa helpompaa. Ja muutenkin, koska mun mielestä on niin kuin oikeasti kivaa tavata ihmisiä. Et mä saan siitä ihan hirveän paljon irti. Et, niin kuin mä sanoin, mä oon ekstrovertti. Ja mulla kaatuu niin kuin kotona seinät päälle jopa parissa tunnissa. Et mä en niin kuin viihdy yksikseni kotona. Ja nyt tänä kesänä mulla on tosi paljon aikaa. Tai mä niin kuin pyrin siihen, että mulla olisi tosi paljon aikaa. Koska mun niin kuin tämänhetkinen prioriteetti on se, että mä saisin, tai pääsisin eroon tästä väsymyksestä. Koska no, mä aloitin viime syksynä yliopiston ja se meni niinku ihan vilduksi. Niin mä nyt elättelen toivetta, että niinku syksyyn mennessä tämä väsymys olisi loppunut, jotta sitten kun toi uusi lukukausi alkaa, niin sitten mä niinku pystyisin niinku menemään siihen ihan täysillä. Ja mä haluaisin kanssa tehdä projekteja tämän YouTuben ja sit mun blogin kanssa, että mulla on ihan sikana juttuja, mitä mä haluaisin tehdä niin kuin näidenkin asioiden sillai tiimoilta, mutta väsymys on ollut ongelma. Mutta niin, tämmöstä nyt tänään, niin jatketaan kahvihetkiä ja jatketaan myös vakavampien asioiden parissa. Ei kun erittäin hyvää päivänjatkoa ja erittäin hyvää kesänjatkoa. On sun koira kaveri. Ja bailan sun kaveri.